Jännä. Riitta, kato. Meidän... Siis tää on just semmonen viime hetkellä. Ihana. Nyt sä voit kumota, jos mä heitän vähän. En mä laski. Ihana. Siis apua, minkä tuntuu. Ota kiinni sit kulhosta. Oi, vähän pitää kokeilla. No, sä saat eikä saa kolautella, ei. No kyllä se nyt läsähdä. Ei, kyllä kato sitä, sä saat käyttää siihen kaikki voimaskin vielä. Ihana. Siis eikö se ole? Oikein niin kuin viimeisen päälle vähän jauheita käsiä. Ja sä halusit nyt tätä stressin hoitoa. Siis kun oikein nyt... Ei kun mä vielä ensin hellästi. Aloitat hellyydellä. Ja nyt sä voit sitten oikein... Kato niin kuin Hollywoodissa nää. Sormenjäljet, niitäkin voi tehdä. Tässä noin tuohon toiseen. Ilmakuplat pois vaan. Niin sit me ruvetaan kaulimaan. Nyt sä voit kiepsauttaa sen. Ai ne siis niin kuin ne ilmat ei siis turpoa uunissa vai? Kyllä ne siellä vähän turpo. Kato, kiepsautetaan toi noin. Ja sitten, ja sitten sä voit taas kämmenillä niin kuin ilmakuplat pois. Oi, ihan. Siis meillä on ihanat. Kuule, tää on just semmoista, kato, pehmeetä kimmosaa. Näet sä miten siis ihana käsitellä. Ja siis erittäin hyvä sitko. Just semmoinen kuin... Niin, eikö se ilo leipoo? Sitkossa sen salaisuus. Ja sitten se on ihan kuin sellaista untuvaista pilveä, tiiäks, niin, se on kohonnut hyvin ja sitten siinä on just tarpeeksi vähän, niin kuin äsken tuossa puhuttiin. Niin, Tämä ei meinaa pyöriä mulla. Tarpeeksi vähän jauhoja. Pullatakin ei saa koskaan olla kova. Kämmenellä, miten kämmen on? Siis liikaa ei saa olla jauhoja, että siihen saa niin kuin otteen tuohon pöytään. Sitten ensiksi niin kuin näin, vähän liitistät. Niin. Ja sitten supistat. Joo. Sulla tulee hyvä kuvia. Supista. Ja sitten se yksi sun suurpulla. Niin, tämä on laihduttajan pulla, koska nämä on pikkupullia ja kalorithan lasketaan ennen kuin ne menee uuniin, niin tämähän sitten vielä turpoo. Enemmän kuin pikkupulla. No niin, selvä. Ja sitten annetaan kohota, sitten voi sormella kokeilla. Sitten kun se ottaa noin, niin kun se on tarpeeksi kohonnut, niin se nousee se. Niin katsotaan nyt. Nyt alkaa olla. Ihania. Nyt näkee, että kun se nousee tolla lailla. Niin se on niin kuin valmis. Joo. Se vähän niin kuin elää. Nyt sä voit ruveta... Niitä ei saa koskea. Ei niitä pyöritellä enää. Kato, sitten ne lössähtää. Sitten vaan voidellaan ja uunia. Voi ripotella sitten päälle mitä haluaa. Mitä haluaa, joo. Laitetaanko me näihin mitään? Ihan mitä sä haluat. Nyt ei enää voi laittaa voisilmää, kun on laitettu nämä. Ei se olisi pitänyt tehdä aikaisemmin, eikö niin? Niin olisi, joo. Joo. Tämä oli vaan niin kuin tämmöinen mantelilastu. Maalikon kysymys. No vaikka mantelilastua tai sitten... Meillä on ollut raisokeri aika monen. Joo. Tehdään näistä nyt tämmöisiä yksinkertaisempia. Onko tavallista sokeria? Mitä toi kookko sun? Joo, kokeillaan sitä. Oi, kato. Tääkin on sä haluat vielä mantelitkin. No, mutta nyt kuule mantelit lähti kaikki veksi. Ai jaa, mä luulin, kato, että se oli siitä jäänyt aukko. Okei. Kato, siinä ei ollut. Nämä on kyllä aika ihanasti. Siis... Ja nyt uuniin. Nämä on niinku, ja pikkupullat noin 225. Minä sanon, että nämä on niinku pullahtanut ihanasti. Sillä kun niiden kuuluu. Niin, just silleen ihana taikina. No tonne lösähti kananmuna, mutta ei se haittaa. Nyt viedään uuniin. Eli paljon? 5. Ja sitten silleen, että ne on kauniin väristä. Joo. Ja toi mun pulla jää vähän raaka, niin kuin mä tykkään. Niin, okei. Sitten mars uuni. Älä kolistele sitä. Ei kun kakkua ei saa kolistella. Nää ei ole niin tarkkoja. Jep, hyvä.